Hyvää saamme mikä meidän siellä mun nimi on Place. Tervetuloa seuraamaan mun uutta Fortnite Battle Royale videota. Tänään pelataan Brightin ja Judinin kanssa vähän vanhaa Fortnitea. Mitä äijät, ois kaikki hyvin? No, näinkin vois sanoa. Että nukutaan ja mennään eteenpäin. Kyllä vain. Jos tuu täällä päällä, laita samoin tilanappia pohjaa. Tilaa mun kanavaa, se on ilmaista. Laita ilmoitukset päälle, sekin on ilmaista. Ja käytä tätä shoppi-koodia, dokke tässä. Sekin on ilmaista, oh my god. Kaikki on ilmaista. Täällä on kaksi bumpua. Hyvä Bright, onko se Bright, joka tuli mun sama? Hyvä. Yes, ui vitsi, kuten huomaatte, tässä modissa siis vanhat aseet on backi. Kaikki mitä on poistettu tässä pelimuodossa, ne löytyy, kuten huomaatte, murusti, kaikki on täällä, oh my god. Laita taas kommenttiin, mitä asetta sä ikävoit eniten, mikä on poistettu. Esim. Mä ikävoin taktikalla SMG:tä, sitä pikku SMG:tä. Se on oikeesti hyvä ase. Se on kaunis ase. Pitää olla vaan... Mä sain just violetin semmos. Oh my, bro, pistä kertoa, bro. Pistä kertoa rohkeesti. Tää on niin kaunis ase. Varais käyttää toi iso. Toi niinku näyttää tossa inventorissa niinku niin kaunis. Mut mä en tiedä, onks se niinku normaali vai eikö tässä monissa on niinku iso pot, eikö pient pottuu? Ei oo pieni mun mielestä koskaan klassikkini. Oh my god, mä oon ihmetellytkin. Kai, mä en oo varma. Headshot. Uff, mä annan sille hyvin hienosti. Täällä on noin SMG. Mis tässä alhaalla? Tuossa on SMG, mä en taita. Bro, älä enää ikin vie mun tappoa, okei? Niin sanottiin Bombay. Bombay bro, yes sir baby, let's go! Jos saadaan 1000 likeä muuten tulee samantien uusi video, tai muutenkin tulee uusi video joka päivä kello 14, joten pistäkään ajatukset päälle. Mulla on täällä Trumpissa vaan jengi. Ajatukset, bro, mä en tiedä miten sieltä en tiedä se väliin. Pistäkää ajatukset. Pistäkää ajatukset päälle ja olkaa holleilla, okei bro, nyt. Let's see where the people at, baby. Halo, mitä vit? Mi. Oo, mä joku poras mä jollain niinku en tiedä millä. Mut tossa tulee pelata. Tossa on äijä joka aika lovi. Missäs? Tässä. Passisessa tossa. Ah, tossa on. Vitsi, mä oon tyhmä. Häh? Tässä. Ne kaivaa yrittää. Okei, mun... Mä oon osuin siihen 72. Sillä ei ollut siellä, eli se oli 20. Oh my god, mulle tuli SMG, mä tapoin jengiä niinku ylös alas, oh my god. Onks se mitään näin, mulla on vitsi 5 HP, 1 HP, täällä tulee äijä. Pandake. Miten mä oon irtonut niinku windowit tähän? Voit sä mokkana takas? Mä sain sen äijän. GG's in the chat baby! Squad on holleen bro! Niin tässä vaiheessa jos et vielä tilannut mun kanavaa tai käyttänyt miten sun koodi, niin please käytä bro. Ja tilaa. Noin. Ja ilmoitukset päälle bro. Saat VIP kutsumun striimeihin, that's a fact. Just näin. Jos saat. Tiiäks? YouTube. Joo niin, YouTube. Tiiäks se vähän niinku... ottaa sen murokulhoja, tiiäks se niinku... Pissaa hyvin huolella. Joo, kyllä. That's mut silloin kun se ei tee sitä, niin saa tiiäks... Oh my god, mikä asia äijä, kattokaa, mitä hittoa! Legendary boltti, vitsi äijä, jengi ei tiedä kuin bossi monta lasea, let's go baby! Vanha kunno, me mietittiin just, kun äsken yritettiin myös kuota tätä samanlaista videoa, mutta me ei voitettu sitä valitettavasti. Niin siinä mä mietin, että onko se niinku vanhoja boltteja tullu myös, no näköjään bro, lege vielä. Tää tekee varmaan headshot joku 500 damagea. Jos lähetään tiiäks. Siis toi hän on sama kuin Sukrassa päättä. Ajo? No, ei venä ei oo. Tää tekee enemmän näkee. Ja mun mielestä oli sillä, että toi kultainen boltti on sama kuin Epic Sukrassa. Ei tää tällaista, mä muistan tällä. En mäkään muista. Kuitenkin se on hyvä asia, okei? Okay. It's a good weapon. Yrittää päteä, mut sitten ei oo oikeet informaatio. Siit valitettavasti. Take the L. Bro, mikä plääni? Mulla on launch pad, voidaan mennä launch jonnekin. Mennään vaikka tänne. Tänne hakee kämppääri. Chugi! Ja mun mielestä tuolla olis jossain... Tää jossakin aarikkarta. Missä on? Se on Chugi. Pingillä vaas. Mulla on se aarikkarta, tossa on ollut se. Missä? Anna vaan. No, on tottavasti. Sotaa sautii istis päin. Tulkaa tänne ylös, mä otan lainspelin. Ai.
Mä en oo siellä. No, okei, okay, no. Kai mä tuun. Se on niinku tuolla, oh my god, mä en kerkeä sinne. Bro, tulkaa nopeesti, minua pelottaa olla yksin täällä, veljet. I'm so scared. Sun selän takana. Älä tollasi, bro. Holo, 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 holo. Mä vähän ihmettelikin, miten hitsissä ei löydy mukaan niinku... Oho, vitsi, mä pelastin. Niinku minipottui. Tiesittekö, että minipottui ei ollut aikoinaan. Siis nykkäsessä, kakkosessa. Back in the days. Back in the days, silloin kun Dokke kai vielä pelannut. Minipäivä siis on kakkosessa mun mielestä. Tuli. Joo. Hyvä niin. Se kakkosen lopussa kai. Tai se kolmosen. Oh, mitä? Oli hyvä lisäys, hyvä lisäys. Mulla on kaikille skarit. Ottakaa muutama kappale. Siinä on sieltä feikkejä. Tässä on antas vaan itse skarit. Ooo, tuntuu hyvältä safkaa chukchuki baby! Yes. Simo, katsotko game, sä katsot Game of Thrones, eiks niin? Kyllä, kyllä. Eka jakso. Katsoit sen jo. Tässä on äijä. Hä? Tässä on... Mä tulos. Näin. Jatketaan meidän keskustelu ihan kohta, mä tuun hakee ne. Mä oon yksi. Miss? Mä haluan antaa sille headshot. Se ehtyy taas boxis. Sinä boxis. Mä sit nähnyt ton shotin, minkä mä annoin sille. Se levis, kun mäkkärin... Mähän sain tostakin, Skari. Ja täällä on Chukikin mulle, win. Chuk Chuki, no niin, bro, safkaa hyvin huolella. Onko tässä on sinne pumppu tässä? Onks siellä antaa mulle ammoa? Mistä? Mitä? SMG ja pum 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 pum. Oli pumppu kanssa. Tarvitsi AR-ää. Mulla on 4 hunttia, bro. I'm good with AR. Mut niin, ootsä kattonut Simon sen ekan jakson? On, oli vähän pettymys. Oli kyllä vähän pettymys. Ei pettymys, se oli liian lyhyt. En mä siis, pettymys on väärä sana, se oli vähän underwhelming, tiiäks. Niinku eniten mua rupes mietityttää se, kun... Tiiäks, 6 jaksoa vaan tulee. No niin. Mut vikat jaksot... Ja sit ne vaan niinku straight up waste tässä eka jakso. Niinku olin silleen, että okei, tässä pitää tapahtua tosi paljon asioita jokaisessa jaksossa, ne ehtii kertoa. Tuo eka jakso oli vähän niinku silleen, että... Niin. Tapahtunut mitään. No ei midi. Se eka jakso oli vähän niinku silleen, että kattokaa, että nää on kaikki elossa. Tiedoks vaan. Se oli joku turha. Niin. No se on tää tuli trailerin tuolla samanlaisen trailerin. Mut joo, mut ei, kuulemma vikat... Kyllä mä oon silti hypeis tosta koko ajan. No mäkin bro, holy damn. Itse kun lähet tärisee tästä tuolissa. Voitko sä rikkoa ton? Kyllä mä se rikkoa. No. Ei se nyt oikein siellä istuu sun. Come on mikä. Vallis mä en saanut bro. Mä pitää. Mä rikoin siellä tos. Vaan se on paljon ajalla. Tänne. Mulla on tää semisnaipperi. Bro mä en tiedä mit... Bro mä... Onks kellään mitään pädiä? Tää on niin hidas tää. Meidän eteen. Bro mä en pelillä. Mulla on 30 HP. Mä menis. Nyt on 3 äijää, okei mulla on pakko vetää chukit, eikö tää metkitti. Pikku hetki, älkää pusiko vielä. Äijä, mulle et ne on bambeja. Mä näen vaan yhden äijän, yhtäkkiä niitä oli kokonainen squadi siellä. Venä. Noni. Mä vaan ready to rumble. Ai, että mua esim. Selästä, ai. Pusku päivänä päivänä, pusku näille. Vaikka niin vaikka, alue tulee. Kaikki oli. Easy. Mulla on launchpadi, nice. Mä tarvin metkitin. Se plensa otin porukka tulee vielä. On bandageita, on merkit. Mä pistän pärin tähän, tulkaa. Täs. Tulkaa tänne ylös. Tulee aika huono kyllä, mutta tota. Aika huono pärin, mutta. Vois mä tohon ottaa tosta kanun. Ei hittää kanun alalla. Mulla on toinen launchpadi. Joo. Sä olet kousi kyllä. Arro niin, no kousi, broda. Vitsi, kun ei oo mitään, tiedät sen niinku namii. Niinku siis niinku ne tulee. Holo. Niitä on neljä. Vanno. Jolla alle 100 materiaali. Mennään nyt noilla kanuunoilla tai jotain. Eikö niin pädin? Niin. Se on valkas. Yks nice. 38 toisen. Otetaan tää paikki. Ei että kun levii kivasti. Levii kun mäkkärin dipit. Leviää niin mukavasti.
Kattikaa se yksin siellä alueella. Hei, mistä ne ampuu meille Grenade Launcherin? Se on alueella. Jaku levii kivasti, ai mukavasti leviää. Levis hyvin. Ei, mä pistän pärin tänne, tulkaa. Joo. Mä kaiken bandageet tuot kaikille. Mulla on bandage 15. Joo, mä mulla on nyt menossa porukastossa. Mulla on 23 bandagea nyt. 23 bandagea, terve. Jaa, eikö se kuolla? Mä en tiedä, tykkää pystyä ilmassa droppaa aseita, terve. Tuossa on tyypejä, tuossa on tyypejä. Pystyks vaan ilmassa droppaa? Pystyy. Hemmokeus. Siinä on pädi myös, tossa. Saatko se ei, mulla on sarmaa sipu, kuten vois luulla. Joo, mulla on 72. Vittu, kun se toinen näki mut, totta kai. Vetä vetää vaan heitä. Headshot? Ei ollu headshot, mutta osuma kuitenkin. Missä se on? Se kuoli. Tää meitä on mökillä tohon, niin se on viitosen mökillä. Se on kivimökki. No niin meni, mulla on 77 HP, by the way. Onks mitään namei meille? Tää oli just revattu, täällä ei ollu mitään. Oi jumppa. Onks sulla dokke matskuu? Ei. Tonni! Anna. Mieltä mä tun. Tossa on puolet. Älä tiputa alas syö. Se on ylhäällä, Venä, mä annan tulleen herun. No, mulla se hei, oh lord baby! Mikä meininki, Brady! Dog is back! What up, what up? Ei saa antaa edes nipua tälle miehelle, se on vaara. Bro, ei valitettavasti saa antaa. Se on vaarallinen. Hui vitsä, en mä pelästyin. Hui herranjumala. Okei, mä tarvin vetää nyt, mun tai pitää vetää metkitti nopee. Mä oon 20 puuta. Mulla on tonni puuta. Eiks tässä on se kousi? Jouks jälleen vätsee, että vähän se. Mulla on 30, 50 ja 20. Täs. Eiks tässä oo kousi? Onks mä ihan niinku sekaan? Ei tässä oo kousi. Mun mielestä on se kousi jo. Se on täällä se kousi. Tuolla metäs on, tuolla metäs on. Joo, mulla on toinen kyllä metkitti, mut käveli mä tuon perässä. Voidaan haaskaa tää yksi metkitti. Monta tappo meillä on? 756. Mulla on 7. Eli 11, 19 tappoa. En mä tein uudessa videossa, niin se on virhe. Mä olin silleen... 756. 7 kertaa 7, 48. Mut niin bam jäi joku olleen vai minä? Älä 78 suosikin. Mä tiin mä en oo. Iistissä lentää tyyppää, Iistissä lentää tyyppää. No mennään retaili bro, mennään teetä tappaa näin, että se on. Käy hakee se kous. Käykää, käykää. Ai mitä äijä? My bad. Look at this dude. Ei, mutta ei taktia, me saadaan parempia äijätä siihen. Mä sinne jokin näpöissä on tyyppää kanssa. Uff, mä saan sen ilmasta, vitsin kova. Kuolitteks sinä oikein? Ei mitään turhaa suorittamista. Ei mitään turhaa. Siis onks se joku keissi? Ei. No hyvä bro. Täällä on neljäs maailmansota jotain. Mikä tää äijä? Tää on joku mytty. Tää rakentaa vaan. Joo, mitä toi tekee? Joo, tiputetaan se sitten. Sano tiputetaan äsken. Kattoka tää. Boom, pam, pam. Ei joku laine, ei riide plaa. Aina pam, pam. Fiksu äijä. Are you a Bambi? Mano, täällä päri, täällä päri. Pusketaan suoraan saman tien, ei mua kiinnosta. That's what I'm doing. Yes sir! Niin tulee lunta, hiljaiset karut. Okei, tänne tuli uusi tiimi. No, I see. Ai. Mä menen tänne taloon, Iine. Onks Simo kotipäin? Got him. Bro, mä kuulin ihan, kun mun ylhäällä on joku vitsin hemo äijä. Joo, tää on vähän... Garden. Ei, pysy mä kuolen. Missä on? Garden. Hyvä. Se tähti. Mä yritän mennä alueelle. Mulla on 18. Mä oon aika kone, vaikka ei tästä sanoa mitä. Goaten. Osuin siihen. Siellä on vielä shieldia, vitsi. Garden. Simo, rauhoitu, bro! Simo! Takaa. Ai vieläks joku halu? Älä vaan kuole alueelle, niin se kaikki hyvin on. Ei se lähtenytkään haastaa, se rupes turtlaa. Mikä jätkä? Turtlaa, bro. Missä sä? Kata missä sä oot, bro. Okei. Okay. Joo, kato. Jesus, chat, baby. Meillä on aika sikana tappoa. Aika sikana tappoa. Uis, tää on. Miten mä pysyn elossa? Mä käyn tiiä. Mulla on sulle. Se on mulla veri. Kuoliks sä vai mikä tää keissi on? En mä tiedä. Ei se kyllä tuot tosta alueesta pääs pois. Niin. Ei järkää ne jätkät, kun nukis, ne eikö mähän sain tapon siinä?
Ai sä et, hyvä. Sä saat yhdessä sä tapaa ainakin. Uff, saa oli jälleen tää jengi. Meillä on peli, että meillä on 24 tappaa. Me voidaan saada... Bro, mä ammuin tuolla niinku jengi ylös alas, bro, jengi ei peleillä. Jos et oo vieläkään muuten laittanut likeen, niin tuhat likeen pitäis saada. Kommento alas, mitä sä missaat tai ikävöit eniten vanhoista aseista, mitä otettiin pois. Mä missaan ainakin bolttiin, mulla menee niinku GG's in the chat case tällä hetkellä. Me voidaan saada 28 tappaa tästä. Simo, mitä sä oot niin hullu? En mä tii. Tulee ei. Aihän golden. Mä ammun niitä ja sit mä vaan... Headshot go! 300 damagea! Oh my gay baby! Bro, puskupäivä! Puskupäivä baby! Puskupäivä! Puskupäivä! Yes sir baby! Yes yes yes! Suomen kärrätyy pelaa. Yes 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 yes! Bro, mä pusken, I'll go damn, tiiäks. Mä menen täältä vasemmalta, kiertää. Vähän taktiikkaa, tiiäkkä. Mä laserasin sen ihan yhden ihan. Oh! Boy! Oh my god, täs, please, älkää antukaa sen tappaa. Täällä on vikatäjät. Te saatte tän. Noin sikabammeja kaikki. Rakentakaa broidit. Menkää ylös vaan. Hyvä, varo. Ei sit, mä et sitä. Mä tuun. Tää on mulle. Hittasin 128 siihen. Nolo vei. Yes, ei! Yes, yks enää! Varokaa. Tulee tuo... Ei ne on niitä kaksi, niitä on kaksi. Ai joo, oh my god, ai mulla on 20 HP. Rakentakaa, teillä on vitsit maskuu. Oh my god, tässä on pakko tulla voittopeli. Tässä on tullut pakko voittopeli, bro. Tää oli niin hyvä matsi. Oh, holy sh! Oho, Simo, I see you. Ammu, bro, ammu. Ah, knocked on! Yks enää! Very low. Missä se on se? Se on alhaa, se on se friendi luona. Bro, GG's in the chat, baby. Anna yks headshot sillä äijällä. One headshot that is, baby. Träpätä, älkää träpätkö, älkää pelätkö. Se on oikeel, Jyri. Se on nyt 20. Ooooooo, tuntuu hyvältä olla täällä, baby. Vanha Fortnite. GG's. Please. Me saatiin se 28 tappajat. 10-11-7. Mä harmittat molemmas tällä hetkellä, Seittoon tappaa, mut ei. Laita please likee, jos toi sun mielestä tuo video. MP tästä vanhasta Fortniteista. Me nähdään ensi videon parissa, joka tulee huomenna kello 2. Käytä YouTube koppia, do, perä, eri, jaa, jit!